Rakas Katja, en voi kuin ihannoida ja ihmetellä, kuinka vahva persoona sinä olet. Varsinkin henkiseltä puolelta. Se mitä olet kokenut vuosien aikana ja kuinka sinä olet niistä selvinnyt ja kuinka käsitellyt ne asiat lävitse. Ällistyttää edelleen. Olet kokenut kovia ja edelleen kaikki se mitä sinulle on tullut ja lapsille, sairauksia. Olet edelleen vahvana ja pystyt elämään näiden asioiden kanssa. Ja myös mistä puhumaan ja jakamaan tietoa ja antamaan vertaistukea muille. Olen erittäin kiitollinen siitä, että teit pitkän liittosi jälkeen, onnettoman liittosi jälkeen, rohkean ratkaisun ja uskalsit luottaa minuun, vankiin, joka tuli puskista elämääsi. Teit rohkean hypyn ja varmasti ihan viisaankin teon, koska tiedän, että olet ollut onneton ja tyytymätön elämään pitemmän aikaa. Se, miten olet joutunut yksin huolehtimaan asioista, ei ole ollut helppoa. Mutta lupaan olla arjessasi ja auttaa ja tukea sinua. Ja olen erittäin kiitollinen siitä, että saan jakaa elämäni kanssasi. Olet niin vahva, mahtava ja elämän arvoiltasi oikeanlainen ihminen. Aika pimeetä on vielä näin 8 aikaa. Samalla tässä voin mainostaa tai kertoa, että lisää perheemme arjesta ja myös vertaistukea ihmisille tarjoaa avopuolisoni kirjoittama blogi. Löytyy osoitteesta erityinen syy blogspot.com. Sieltä löytyy kaiken näköistä tarinaa meidän arjesta. Noin 1,5 vuoden takaa lähtien ja sitten vertaistukea erilaisiin sairauksiin ja varmasti tulee jatkossa olemaan raskausajan kuulumisia ja muuton aiheita ja ravitsemuksesta tietoa eri sairauksien hoitoon ja niin kuin ylläpitoon, että vaikka sulla on sairaus, niin se ei tarkoita, että se olisi maailman loppu. Että sä voit kyllä elää ihan täyttä elämää, vaikka sulla olisi tiettyjä sairauksia. Että siinä auttaa paljon ruoka
se ravinto, mitä sä suuhus laitat. Ja ihan niinku ne elintavat. Et se on elämäntapa muutoksella saadaan paljon hyvää aikaiseksi.